Kiitos. Hei, mä oon Kaisa ja mä oon kyborgi. Mä oon myös sarjakuvataiteilija, niin kuin äsken tuli todettua, graafikko, pyörämatkailija, omakustantaja. Ja mä aion puhua mun kohtaamisista normaalien kanssa näinä vuosina, joita mä oon elellyt täällä normaalien maailmassa. Mun mielestä sanat on tosi tärkeitä ja erityisesti ehkä se, että me saadaan itse määritellä ne sanat, mitä meistä käytetään. Mä oon kohdannut monia eri määritelmiä itsestäni ja tavallaan ollut aina ehkä aika tyytymätön siihen, että mä en ole löytänyt semmoisia oikein hyviä ja osuvia sanoja kuvaamaan sitä, mikä mä oon, mitä muut ihmiset on ja miten mä jollain tavalla eroon muista ihmisistä vai eroanko. Vammainen ja terve on sanaparina musta jotenkin tosi ongelmallinen. Mä oon terve ihminen, joka käyttää apuvälineitä, eli mä oon apuvälineen käyttäjä, mutta se on aika pitkä ja hankala sana. Toimintarajoitteinen on aika kiva sana, mutta sitten toisaalta siinä on se rajoitteinen, joka tuntuu vähän vanhanaikaiselta. Ruotsalaiset on hyviä keksimään sanoja ja sillä on tällainen mahtava sana kuin funktionsvariation, joka viittaa siihen, että mun toiminta ei ole rajoittunutta, vaan se on vähän erilaista kuin muiden toiminta. Mutta kyborgi on joka tapauksessa sellainen sana, josta mä pidän aika paljon. Lapset monesti spontaanisti kutsuu mua robotiksi, mutta robottihan, niin kuin me tiedetään, on kokonaan mekaaninen olento siinä, missä kyborgissa on yhdistetty orgaanista ja mekaanista materiaalia, joten se on se nimike, jota mä mielellään käytän itsestäni. Kuten sanottu, mä haluan puhua normeista ja normaaliudesta ja siitä, miten meitä yhteiskunta puskee siihen normaaliuden lokeroon. Me ollaan tavallaan mun mielestä jouduttu sellaiseen ansaan, missä suomalaiset perinteisesti ehkä vähän huonosta itsetunnosta, pessimistä ja elämän asenteesta kärsivä kansa on nyt alettu uskoa siihen, että positiivisuus on se, joka meidät voi kaikelta pelastaa ja positiivisuus voi niin kuin muuttaa koko maailman. Ja tämä niin kuin tämmöinen pakottaminen positiivisuuteen, jos vain uskoisit itseesi, sanoo hiiri, joka seisoo portaiden päällä toiselle hiirelle, joka käyttää pyörätuolia. Mikään määrä positiivisuutta tai uskoa unelmiin ei saa pyörätuolia nousemaan noita portaita ylös, vaan siihen tarvitaan ihan konkreettista, parempaa kaupunkisuunnittelua. Ihmiset usein haluaa puhua kauniisti musta aktiivisena, reippaana, positiivisena, vammaisena, joka ei anna proteesien rajoittaa elämäänsä. Mutta totuushan kuitenkin on, että kysymys ei ole siitä, mitä mä annan proteesien tehdä, vaan mitä proteesit antaa mun tehdä. Mun suuri unelma on aina ollut tanssia balettia. Mä näin pienenä joutsenlammen ja se on siitä asti se kuva niistä pikkujoutsenista sipsuttamassa siinä lavalla on ollut mun mielessä pois lähtemättömänä, mutta totuus nyt on se, että mikään määrä positiivisuutta ja uskoa ja unelmointia ei ikinä saa mua sinne oopperan lavalle sipsuttamaan. Ja mua on tavallaan ällöttää se puhe, tämä tällainen positiivisuuspuhe siitä, miten kaikki on mahdollisuutta, mutta tässä on kysymys suuremmastakin asiasta kuin mun henkilökohtaisista reaktioista ja murskatuista joutsen unelmista, vaan kysymys on myös siitä, että me syyllistetään silloin ihmisiä, jos me sanotaan, että ihminen pystyy mihin vaan, jos uskoo itsensä. Se tarkoittaa sitä, että se, joka ei pysty johonkin, on itse syyllinen siihen tässä puutteellisessa uskossaan. Negatiivinen asenne estää silloin sitä proteesin käyttäjää ryhtymästä ammattiballeriinaksi.
Vau, jos sulla olisi pitkät housut, niin näyttäisit ihan normaalilta. Tämä on autenttinen kommentti mulle yhdessä antiikkikaupassa, jos ei ole sen jälkeen käynyt. Siitä jäi vähän huonot fiilikset. Nyt miettikää, että normaalius olisi niin lähellä mun ulottuvilla. Housuja on tuolla kaupoissa vapaasti saatavilla. Ja mä en tiedä, oliko tämä ihminen niin kuin ajatellut, että mä en ehkä ollut tietoinen siitä, että housuja saa. Ehkä tarkoitus oli niin kuin kertoa mulle, että tämä olisi näin lähellä tämä normaalius. Mä oon yrittänyt olla normaali. Mä kovasti oon yrittänyt. Mulla oli siis synnynnäinen epämuodostu mun jaloissa ja ne näytti oudoilta. Ja mä elelin niiden jalkojen kanssa 23-vuotiaaksi asti, jolloin mut amputoitiin. Ja mulla oli mielettömät systeemit, aina pitkät housut, kahdet sukat, mielellään villasukat, niin että se jalan muoto ei näy. Ei uimista, ei saunomista, ei paljainjaloin kävelemistä, ei hameita, ei shortseja, ei mitään tilanteita, missä joku saattaisi koskea mun jalkaan tai nähdä mun jalan. Nämä kaikki säännöt teki mun elämästä hirveän raskasta ja onnetonta. Mä kyllä pystyin näyttämään normaalilta. Uhu! Ei tuntunut kauhean hyvältä, koska jos ihminen kieltää itsensä, tämä on aika tavallaan sellainen kliseinen perusjuttu, mutta jotenkin silti me aina siihen samaan kuoppaan astutaan, että me yritetään hakea sitä normia ja lausutaan toisillemme tämmöisiä loukkaavia kohteliaisuuksia, niin kuin tämä kuvan koiran ulkoiluttaja. Sinäkin voisit näyttää normaalilta. No joo, mutta siihen sisältyy aika isoja. Siihen yksinkertaiseen viattomalta kuulostavaan lauseeseen on ladattu aika paljon isoja ennakko-odotuksia, ennakkoluuloja, arvoja. Se on tapa yrittää pakottaa mua normiin, yrittää osoittaa mulle hienovaraisesti, että olisi aiheellista hankkia ne pitkät housut. Ihan samalla tavalla kuin aikanaan yläasteen pihalla mua informoitiin siitä, että mun epämuodostuneet jalat on ei-toivottavat ja näin ollen mun kanssa ei haluta viettää aikaa. Mutta mitä sun omille jaloille on tapahtunut? Toinen versio tästä on, miten menetit omat jalkasi. Taas aika kiinnostava tavallaan filosofinenkin kysymys, mikä on jalka lopulta ja mikä on ihmisen oma jalka? Eikö nämä nyt ole mun omat jalat eikä kenenkään muun täällä? Tuntuisi varsin sopimattomalta, jos joku teistä nyt ne ottaisi lähtiessään mukaan. Ja ne on myös mulle muotoiltu niin, että ne myös olisi hyvin epämukavat teidän käyttää. Ja jos ajatellaan jalan tehtävää tässä maailmassa, niin eikö se ole kuljettaa ihmisiä paikasta toiseen? Jaloilla voi liikkua, seistä tai sitten voi istua, jos se huvittaa enemmän. Niin voi ehkä pukea erilaisia kenkiä, ne voi olla esteettinen elämys. Mun jalat täyttää mun mielestä varsin hyvin tällaiset jaloille yleisesti asetetut tehtävät ja edellytykset ja näin ollen on aika kiinnostavaa, että ihmiset usein jotenkin lipsauttaa, että niitä pidetään tekojalkoina. Eikö tekojalka olisi joku semmoinen hologrammijalka, joka olisi luotu niin kuin semmoinen keinotekoinen, joista käsi menisi läpi, jos siihen yrittäisi tarttua. Kyllä nämä on ihan tämmöistä kovaa, konkreettista ainetta. Mutta meidän yhteiskuntahan on tosi pakkomielteisesti keskittynyt kehoihin ja siihen, miltä kehot näyttää ja sen niin kuin nuoruuden ja kauneuden ja voiman palvomiseen. Mediassa puhutaan rypyistä ja selluliiteistä, ihan kuin olisi jotain vakavia oikeita asioita tai uutisia. Ja jalka, niin, se voi olla rakennettu eri materiaaleista, lihasta ja luista tai hiilikuidusta ja silikoonista, mutta mä en näe, että se olisi mitenkään olennaista sen jalan käyttäjän, mun identiteetin ja minuuden kannalta. Mun mielestä tämä on myös todella henkilökohtainen ja absurdi kysymys kysyä joltain satunnaiselta ihmiseltä jossain bussipysäkillä 2 minuuttia ennen bussin tuloa. Mitä sun jaloille on käynyt? Mä
olen kokenut, että kun mä kerron ihmisille, että mulla oli epämuodostuma ja jalat amputoitiin, niin ne on vähän pettyneitä. Että ne olisi toivonut semmoista niin kuin mehukkaampaa tarinaa, johon liittyisi ehkä Hawaii ja surffilauta ja hai. Sitten ne on vähän silleen, että aijaa. Ja niin, mun tehtävä ei ole viihdyttää luomujalkaisia ihmisiä jossain bussipysäkillä kertomalla huikeita selviytymistarinoita jostain rajusta onnettomuudesta. Ja tuntuu aika uskomattomalta, tuntuisi itsestä ajatus mennä kysymään joltain vieraalta ihmiseltä kadulla jotain sen kehoon liittyvää seikkaa. Toki mä asetan itteni alttiiksi näyttämällä ne jalat avoimesti, mutta niin kuin sanottu, mä oon kokeillut myös sitä pitkähousutietä ja mä oon huomannut, että tämä tekee kuitenkin asiasta helpomman lähestyä myös muille ihmisille. Mitä enemmän jotain peittelee, niin sitä isompi numerohan siitä lopulta sitten tulee. Eikö noista saisi oikean jalan näköisiä? Okei, ne ei ole oikeat jalat, ne on tekojalat, mutta voisiko ne edes näyttää, please, oikeilta jaloilta? Mä olin Ranskassa ehkä 10 vuotta sitten markkinoimassa mun yhtä sarjakuvakirjaa, joka oli käännetty ranskaksi ja julkaistu siellä. Tämä oli sellainen kysymys, joka siellä jotenkin nousi erityisesti koko ajan esiin. Et mä pidin pitkiä mielestäni syvällisiä ja kaunopuheisia luentoja vammaisen ihmisen identiteetistä ja itsensä hyväksymisestä ja siitä, miten mulle jalkojen toiminto, käytännöllisyys tulee aina ennen muotoa. Ja sitten lopuksi joku yleisö oli, niin, mutta eikö niistä saisi oikean jalan näköisiä? Ja tässä on nyt teille kuuma vinkki, mitä ei kannata kysyä tämän puheenvuoron lopussa. Eli ilmeisesti sit oikea jalka ei näytä tältä. Ja korkokengät oli toinen teema, joka usein nousi esiin. Ja nämähän on kauhean kiinnostavia tämmöisiä niin kuin sukupuolirooleja, jotka Suomessakin on aika voimakkaita, mutta ehkä mä kuitenkin koen, että meillä on Suomessa vähän enemmän liikkumatilaa siinä, että me ollaan kuitenkin semmoinen aika käytännönläheinen kansa, joka sateella marssii kauppaan kumisaappaissa eikä koe välttämättä tarvetta käyttää niitä korkokenkiä. Ja mietinpä myös, että voiko kuvitella, että mieheltä, joka käyttäisi proteeseja, kysyttäisi, että minkälaisia kenkiä se voi käyttää, minkä korkoiset korot niissä kengissä on. Mutta tavallaan perinteinen asetelmahan on se, että naista arvioidaan sen perusteella, miltä hän näyttää, ja näin ollen myös naisen jalkoja, ja mies taas on toimija. Ihanaa nähdä, että sä olet normaalin elämän syrjässä kiinni. Normaalius on todella lähellä, mä oon sen syrjässä kiinni. Kuntosalilla kerran, ajatelkaa miten reipas vammainen mä olin mennyt kuntosalille. Yksi henkilö tuli näin sanomaan. Ja mä oon nyt vähän liioitellut. Sarjakuvassa on aina sallittu liioitella, vaikka se olisi oma elämä kerrallistakin sarjakuvaa. Niin mulla ei oikeasti ollut sillä hetkellä toi kyykkytanko siinä harteilla, mutta uskalsin epäillä siitä, päätellen siitä, kun siinä pukuhuoneessa kohtasimme, niin hikisyysasteesta, että mä olin tehnyt aika paljon kovemman treenin. Mulla on aika kova kilpailuvietti ja mun se ensireaktio oli niin kuin sanoa jotain tosi ilkeätä siitä, että kumpikohan tässä on tiukemmin siinä syrjässä. Mutta yritän aina olla ystävällinen, koska hyväähän näillä kommenteilla tarkoitetaan, vaikka siellä rivien välissä paljastuu niin paljon niistä ajatuksista ja ennakkoluuloista. Kaikki me joskus möläytellään asioita ja myös mulla on hirvittävä kiltintytön syndrooma, niin että mun on vaikea sit sanoa suoraan, että tämä ei ollut nyt ihan asiallista. Tosiaan yleensä se tulee siellä rivien välissä, mutta välillä ihan suoraan se viesti, että olisi hyvä olla normaali. Olisi kyllä parempi, jos peittäisit nuo jalat. Ihmisille tulee niistä epämukava olo, sanoi yksi henkilö Liettuassa pikkukaupungissa lähellä Puolan rajaa. Oltiin pyörämatkalla useita vuosia sitten ja mun ystävä jutteli tämän tyypin kanssa ja vasta sitten jälkikäteen, kun oltiin jo lähdetty paikalta, niin mun ystävä kertoi mulle, mitä se oli
sanonut kielellä, jota mä en ymmärtänyt. Mutta ehkä se oli ihan se ja sama, koska mä en kyllä rehellisesti sanottuna tiedä, mitä mä olisin siihen vastannut. Mitä tuollaiseen nyt voi ylipäätään vastata? Mutta hienoa tässä on se, että mä oon sarjakuvan tekijä ja se tarkoittaa, että mä saan aina viimeisen sanan. Vaikka siinä arjessa on vaikea aina usein keksiä niitä nasevia vastauksia, niin mä suosittelen lämpimästi sarjakuvan tekemistä kaikille, jotka kokee, ettei saa omaa ääntään kuuluviin yhteiskunnassa tai perheessä tai työpaikan kahvihuoneessa. Sarjakuvassa voi aina esittää itsensä vähän fiksumpana ja kertoa sen oman puolensa tarinasta. Jos ajatellaan vielä vähän laajemmin näitä tämmöisiä suoria ja epäsuoria tapoja yrittää pakottaa ihminen normiin, niin häpeä on varmasti niitä voimakkaimpia epäsuoria tapoja. Häpäiseminen ja se, että me yritetään saada joku häpeämään omaa olemustaan, se toimii monella tavalla. Tuijotus on ehkä semmoinen helpoin, näpsäkkä, nopea, kaikkiin tilanteisiin sopiva tapa jollekin kertoa, että käytös ei ole hyväksyttävää. Sitten voi ihan suoraan kehottaa, tai sitten voi itse kertoa, että häpes tosi paljon jossain tilanteessa, jossa muut ei ole ehkä ymmärtänyt, että olisi edes tarvinnut hävetä. Häpeähän, se on sellainen niin kuin rangaistus siitä, että ihminen on poikennut normista. Se saa ihmisen tunteen olonsa epämukavaksi ja muistamaan sen, että nyt taas meni pieleen. Ja tuijotus tosiaan on tämmöinen arkisin tapa sitä tuolla julkisessa tilassa toteuttaa. Suomessahan tuijotetaan silmäkulmasta, silleen diskreetisti, että ei suoraan, ei sormella osoittain, vaan silleen kurkistetaan vielä pari kertaa uudestaan. Sitten muutama vuosi sitten me oltiin mun puolison kanssa pyöräilemässä Japanissa, ja se oli tosi kiinnostava kokemus, koska japanilaisessa kulttuurissa aivan ilmeisesti tuijottaminen on hyvin, hyvin ei-toivottavaa käytöstä. Me käytiin semmoisissa pienissä korttelikylpylöissä pikkukaupungeissa, ja mä marssin ilkialasti sinne naisten puolelle pyyhe kourassa ja kukaan ei räpäyttänyt silmääkään. Pienet lapsetkin käveli siitä. Ihan niin kuin olisi ollut aivan jokapäiväinen tapaus, että tällainen kaikkia päätä pidempi proteesin käyttäjä marssii sinne heidän kylpylään. Ja mulle tuli itsellekin semmoinen epätodellinen olo, että onko mä joutunut johonkin rinnakkaistodellisuuteen, missä mä oonkin normaali. Mitä täällä tapahtuu? Ja se oli tosi kiinnostava kokemus. Sitten ehkä tietynlainen toinen ääripää on Yhdysvallat, jossa taas sitten ensinnäkin oletetaan, että mä oon sotaveteraani ja toivotetaan siunausta kiitoksena siitä työstä, jota olen tehnyt maan hyväksi. Hyvin kiusallisia tilanteita. Tai sitten tulee ihan sellaista peukutusta, että siellä on ollut semmoisia, että ihmiset spontaanisti jotenkin tajuu, että mitä mä haluan sanoa, että mitä mä oon tekemässä. Sellaisia, että spontaanisti kadulla joku tulee, että hei, hienoa, että sä et häpeä. Ne on ollut sellaisia mieleenpainuvia hetkiä, että jotenkin siinä on tapahtunut sellainen oivallus siitä, että mistä on kysymys. Että kyllä mä tiedän, että mun jalat näyttää oudolta, mutta mä oon silti tehnyt tämän valinnan. Mutta sitten kiinnostava taas rinnakkaistodellisuus on siellä astua Chinatowniin, esimerkiksi New Yorkissa, jossa taas sitten mennään ihan erilaiseen tuijotuskulttuuriin, jossa on ok pysähtyä kadulle, tuijottaa mua, osoittaa sormella ja kommentoida vieruskaudelle, että tuommoinen, oho, mistä se on tullut. Mutta häpeä, se on valtaa ja se on pelkoa. Ne katseet jää kulkemaan ihmisen mukana, ne jää sinne mieleen taustalle pyörimään ja ne saa meidät rakentamaan itsellemme sellaisia muureja, joita on taas sit vaikeampi ylittää, koska me ollaan saatu se rangaistus siitä edellisellä kerralla, että me ollaan poistuttu sieltä omasta pienestä turvallisesta lokerosta. Ne katseet, jotka on siellä meidän mielessä, ne saa meidät seisomaan kotona peilin edessä ja vetään vatsaa sisään ja samalla niin kuin suututtaa, että miksi mä teen näin. Mutta sitten kuitenkin mä teen niin ja katon sieltä peilistä, että pömpöttääkö se maha nyt. Ja niin kuin surettaa ja suututtaa, että vaikka on päättänyt, että mä en välitä, niin silti jotenkin välittää. Se on sellainen jatkuva loputon taistelu, koska ne
ihanteet, mitä yhteiskunta asettaa hyvälle normaalille keholle, on niin voimakkaita ja ne pommittaa meitä niin kovaa koko ajan. Häpeällähän siis tehdään paljon rahaa, luodaan keinotekoisia ongelmia, esitellään miten ennen ja jälkeen yksilö on saavuttanut onnen poistamalla selluliitin. Häpeä business pyörii, käyttää mielettömän määrän energiaa kehon puunaamiseen, vaikka me kaikki tiedetään, että keho vanhenee, se heikkenee, se rypistyy, se ei tule näyttää enää samalta kuin nuorena, vaikka me mitä tehtäisiin, ja lopulta meidät kuolema korjaa. Paitsi mun jalat tietysti, jotka tulee jäämään tänne kiiltävinä ja komeina, ja siitä saatte luomujalat. Se jalka parhaiten nauraa. Mä yritän ajatella häpeää siis puhtaasti tämmöisenä sosiaalisena konstruktiona ja valintana. Et häpeä on vähän niin kuin sellainen sopimus, jonka ihminen voi allekirjoittaa tai jättää allekirjoittamatta. Et häpeälle voi sanoa, että ei kiitos, et en osallistu tänään tähän teidän häpeäprojektiin. Ja on tosi tärkeää ottaa julkinen tila haltuun just sillä, että ei anna niiden katseiden sulkea meitä sisälle ja rakentaa sitä muuria kotioven eteen, jonka yli ei pääse liikkumaan. Näyttää, että on olemassa erilaisia kehoja. Että julkinen tila ei kuulu vaan normaaleille. Mä tunnen kanssa, että tämä on tavallaan sellainen solidaarisuuden osoitus multa ihmisille, joiden vammaa ei voi piilottaa yhtä näppärästi housuilla. Tai on myös muita erilaisia ihmisiä. Esimerkiksi ihmisillä on toisenlainen ihonväri kuin suurimmalla osalla meidän kovin perinteisesti kalvakkaassa maassamme. Kaikille meille erilaisille on tärkeää, että tuolla ulkona maailmassa, kokouksissa, poliittisessa päätöksenteossa, kulttuurissa on mukana mahdollisimman paljon erilaisia kehoja. Se on oikeus ja se on samalla ehkä, mä näen sen jopa velvollisuutena. No mitä muuta normaalit sitten tekee, kun marssii tuolla julkisessa tilassa, niin vapaasti. Niillä on usein parisuhteita ja ne voi jopa virallistaa ne menemällä naimisiin. Ja menittekö te naimisiin ennen vai jälkeen amputaation, kysyi multa yksi turvatarkastuksen tyyppi kerran Amsterdamin lentokentällä. Myös aika henkilökohtainen kysymys nyt jälkikäteen, kun sitä miettii, että metallin paljastimet aina hälyttää niin, että vaikka mulla olisi ne housut, niin mä kärähdän sit siellä lentokentällä. Normaaliusprojekti karahtaa sitten viimeistään siihen. Ja me sitten mun puoliso kertoi tälle turvatarkastuksen virkailijalle, koska näissä tilanteissa aina hämmentyy, niin että sitten alkaa vaan ihan silleen avoimesti kertoa kaikista yksityisasioista, eikä sano, että mitä se sulle kuuluu. Eli mun puoliso sitten vastasi, että joo, että jälkeen, että se oli sen jälkeen. Ja sitten tämä turvatarkastaja sanoi mun puolisolle, että you have a very good heart. Sulla on tosi hyvä sydän. Miettikää, miten hyvä sydäminen ihminen menee naimisiin vammaisen kanssa, vaikka se on jo tapahtunut. Että voishan siis olla naimisissa jonkun normaalinkaan, ja sitten se joutuisi johonkin onnettomuuteen ja menettäisi omat jalkansa. Mutta et niinku tietoisesti hankkii itselleen sekundaa, niin onhan se niinku hyvä sydämisen ihmisen teko. Normaaleilla on myös lapsia, ja joten multa on sit loogisesti kysytty, että jalkojenko takia mulla ei ole lapsia. Ja tässä piirroksessa toi pieni potkupukua käyttävä henkilö on jo ilmeisesti selvillä siitä, että mistä vauvat tulee, koska jalathan nyt ei varsinaisesti ole niin keskeisessä roolissa siinä biologisessa prosessissa, ja vähän huolestuttaa suomalaisen peruskoulun taso, jos on jäänyt epäselväksi tämä asia jollekin. Ja no ehkä siinä tarkoitettiin sitä, että se olisi hankalaa sitten proteeseilla yrittää jotenkin koikkelehtiä sen lapsen perässä. Mutta siis
hirveän kauas historiaanhan ei tarvii mennä. Pakkosterilisaatiolaki kumottiin Suomessa vuonna 1970 cis-henkilöiden osalta. Transihmisiä edelleen Suomessa pakkosteriloina ja sitten toisaalta taas cis-ihmiset ei saa sterilisaatiota itse sitä halutessaan ennen 30 vuoden ikää. Eli aika vahvoja selkeitä viestejä valtio lähettää. Valtio kontrolloi näin meidän kehoja ja ilmaisee, kuka saa lisääntyä, kenen pitää lisääntyä, kenellä on siihen oikeus ja velvollisuus. Vammaisten seksuaalisuus ja vanhemmuus on sellaisia ehkä viimeisiä tabuja tavallaan, joita halutaan vahvasti kontrolloida. Hedelmättömyyshoidot ei, ja adoptio ei ole kaikkien ulottuvilla suinkaan vapaasti. Ja toi vitsikkäältä tuntuva kysymys tavallaan, niin sen vastaus voisi olla myös, että kyllä, että se voisi myös johtua jaloista. Mun tapauksessa se on muuten vaan vapaa valinta. Normaalit, eli tässä tapauksessa terveet Suomen kansalaiset, on myös tottunut siihen, että kaikki ovet on heille auki. Ja jos siihen ovelle johtaa jyrkät portaat, jos ei ole kaidetta, niin sekään ei haittaa, ne voi kipasta ylös. Helsinkiläinen poliitikko ja aktivisti Tuomas Tuure kirjoitti taannoin tosi hyvin siitä, miten kaikenlaisia tilaisuuksia järjestetään esteellisissä paikoissa. Ja sehän vastaa tavallaan sitä, että ovelle laittaisi kyltin, että vammaisilta kielletty. Ja jos me mietitään, että jos mihin tahansa muuhun vähemmistöön kohdistuisi tämmöistä syrjintää, että järjestettäisiin erilaisia kulttuuria, poliittisia keskustelutilaisuuksia tilassa, johon sitten olisi kielletty vaikka joltain kansallisuuksilta tulo, niin siitähän nousisi aika kova metakka. Mutta on ihan tavallista, että kaikenlaisia kivoja juttuja on kaikenlaisissa kivoissa tiloissa, jonne menee jyrkät portaat. Tähän mä oon itsekin syyllistynyt ihan tällä klassisella perustelulla, että mutta ei meidän tilaisuuksissa käy ketään pyörätuolin käyttäjä. No niin, miksköhän ei käy, kun ne tilaisuudet on siellä yläkerras portaiden takana. Hyvin suora tapa niin kuin sulkea epänormaalit pois normaalien tilaisuuksista, mutta tavallaan mä myös haluan korostaa, että tästä ei pelkästään voi syyttää yksittäisiä tapahtumajärjestäjiä, vaan on järkyttävää, että miten vähän on kaupungeissa saatavilla edullisia, erityisesti ei-kaupallisia esteettömiä tiloja. Mistä tullaankin ylipäätään aiheeseen esteettömyys ja valitettavasti ihmisoikeudet ei nyt mahtuneet tämän vuoden budjettiin, sanoo tämä varmaankin kunnallispoliitikko tässä kuvassa. Ja oikeus valita asuinpaikkahan on aika perustavaa laatua oleva ihmisoikeus ja on aika kiinnostavaa, miten meillä maan merkittävin sanomalehti Helsingin Sanomat esimerkiksi koko ajan voivottelee sitä, miten esteettömyys on niin hirveän kallista. Ja ei tunnu haittaa vaan se, että yksityisautoilua suosiva kaavoitus ja sen vaatimat maanalaiset autohallit on hirvittävän kalliita rakentaa. Tai rakennusyhtiöiden voitot kasvattaa asuntojen hintoja, vaan jotenkin ne vähän isommat kylpyhuoneet on se suuri ongelma. Tämä kertoo myös niin kuin tosi paljon siitä, että ajatellaan, että vammaiset voi olla jossain omilla vammaisasuinalueillaan, vammaiskaveriensa kanssa, vammaishengoilemassa. Että ei ole tarpeellista, että kaikki asunnot olisi esteettömiä, koska ikinä ei tule tapahtumaan sellaista, että joku vammainen menisi jonkun vammattoman bileisiin vaikka, koska se on mahdotonta. Ja varsinkaan työpaikkojen ei tarvitse olla esteettömiä, koska kukaan vammainen ei tietysti käy ikinä töissä. Mun täytyy sanoa, että ensimmäistä kertaa siinä aikana, tämän 15 vuoden aikana, kun mulla on ollut proteesit, niin nyt mä oon todella huolissani siitä, että saanko mä enää jalkoja. Ja vakavissaan mietin, että pitäisikö niitä alkaa jemmata sängyn alle niitä vanhoja loppuun käveltyjä jalkateriä ja osia.
tämä sote-uudistuksen tapa tai se ajatus siitä, että kaikessa mennään kilpailutuksen ehdoilla ja kilpailutus tehdään nimenomaan hinnan perusteella, on todella huolestuttava. Kilpailutus ylipäätään on mun mielestä täysin väärä tapa hoitaa näitä asioita, kun on kysymys vammaispalveluista ja yksilöllisistä palveluista. Mutta se kertoo siitä meidän poliittisesta järjestelmästä, jossa kaikkea mitataan ylipäätään rahalla, myös ihmisten arvoa. Ja mun on vaikea nähdä, että se tässä niinku auttaisi se, että vähän vaihtuisi eri puolueet hallitukseen, sitten vähän eri tavalla asettelemaan niitä rahakasoja ja arvioimaan vähän eri näkökulmasta sitä ihmisten tuottavuutta yhteiskunnalle. Et me tarvitaan ihan täysin erilainen tapa katsoa sitä, miten nämä asiat hoidetaan ja palvelut järjestetään. Eikö sua pelota pyöräillä yksin pimeässä? Sote-uudistus pelottaa mua, mutta pyöräily ei. Mutta mä halusin sanoa pelosta ylipäätään muutaman sanan, koska se on myös niin iso osa vallankäyttöä. Ja se on myös tosi tehokas tapa näyttää ihmisille paikkansa. Jos tekee jotain, mikä poikkeaa normista, niin hyvin nopeasti joku muistuttaa, että se on vaarallista, että näin ei kannata toimia ihan omaksi parhaaksesi. Tietysti voit mennä, jos haluat, mutta minä sanon nyt omaksi parhaaksesi. Tämä muistuttaa vähän näitä raiskauskeskusteluita, että kannattiko mennä sinne sitten lyhyessä hameessa. Eli tämä uhrin syyllistäminen, jossa luodaan semmoinen täydellinen asetelma, jossa kukaan ei kehtaisi sanoa, että on kiellettyä naisilta mennä johonkin puistoon, mutta sitten sanotaan, että ei kannata mennä. Ja sehän tarkoittaa ihan samaa. Ja mä oon itse pyöräillyt paikoissa, kuten Venäjän maaseudulla, johon mun ystävä kehotti, että mun kannattaisi ottaa ase mukaan. Mä en tiedä, mitä hän tarkkaan ajatteli, että mä tekisin sillä aseella siellä sitten polkiessani siellä pikku teillä, missä lähinnä kohtasi ihmisiä, jotka oli marjastamassa ja sienestämässä, että niitä mä olisin sitten sillä aseella siellä osoitellut. Mutta se kertoo musta hirveän paljon siitä, miten liikkumisessakin ja kaupunkitilan haltuun ottamisessa, niin normista poikkeamista pidetään uhkana ja sitä pyritään estämään. Mutta totuushan kuitenkin on, että oma kotihan on se vaarallisin paikka naisille erityisesti. Ainakin paljon vaarallisempi kuin joku pimeä metsätie. Jos ajatellaan Suomen surullisia lähisuhdeväkivaltatilastoja, erityisesti sitä, että vammaisiin naisiin kohdistuu vielä enemmän väkivaltaa kuin vammattomiin. Saatiin inspiroiva tyyppi. Kyynel oikein tulee silmään tällä mun viimeisen kuvan hiirellä, joka haluaa ilmaista, että hän on tuntenut tunteen kohdatessaan vammaisen henkilön. Ja edesmennyt australialainen koomikko ja aktivisti Stella Young sanoi, I am not your inspiration, thank you. Ja eli en ole sinun inspiraatiosi, kiitos vaan. Ja tämä jotenkin teki muhun suuren vaikutuksen, tämä oivallus, että meidän tehtävä ei ole inspiroida muita, olla se joku toinen erilainen jossain kaukana muualla inspiroimassa, vaan olla tässä näin täysvaltaisina, tasa-arvoisina yhteiskunnan jäseninä muiden joukossa. Voitte inspiroitua siitä, että mä oon pyöräillyt Amerikan mantereen halki ja tehnyt siitä sarjakuvakirjan omakustanteena. Vapaasti voitte kaikki inspiroitua sinne myös lähteä seikkailemaan maailmalle, mut se, että joku sanoo mua rohkeaksi, vaan siksi, että mä menen käymään ruokakaupassa niin kuin kaikki muutkin. Ihmiset on ihan absurdia. Kiitos.